vaalit 2019. Euroopan parlamentti säätää lakeja, jotka vaikuttavat päivittäiseen elämäämme. Parlamentti myös päättää EUn talousarviosta. EU-maiden kansalaiset valitsevat Euroopan parlamentin jäsenet vaaleilla joka viides vuosi. Vaalit järjestetään kaikissa EUn jäsenmaissa samaan aikaan. Suomessa vaalipäivä on sunnuntai 26. toukokuuta. Ennakkoäänestys on 15.-21. toukokuuta. Suomesta valitaan Euroopan parlamenttiin 13 jäsentä. Ehdokkaita voivat asettaa puolueet ja valitsijayhdistykset. Kaikki ehdokkaat ovat ehdolla koko maassa.